Moi tytöt. Moi. Mitä sä ette kokeesta? Mä sain taas kympin. Mä sain kasin. Hei, lopeta. Sori, mun pitää mennä Espanjan. Rasmus on ihan tyhmä rotta, se suu vanhan suomeisesta talous. Hei, lopeta, toi ei oo kivaa. Ei olekaan. Sori, mutta me ei pitää mennä nyt kotiin, mutta nähdäänkö huomenna taas siellä naulakoilla? Joo. Heippa. Moikka! Bye! Oh my gosh. Mun elämä on ohi. Moi. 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 Miksi oot noin surullinen? Yeah. Te pilasitte koko jutun eilen. Mä menetin 2 seuraajaa. Okei. Okay. Vihdoin te tulitte. No, mennään. Joo. Ulkoa kuuluu ääni, mennäks kattoo? Ei mä usko, että mennä. Oh my god, mä menisin yksi. On se nopee. Joo. Apua, missä Emmi on? Niin, mennään nukkuun ja lähdetään etsiä aamulla Emmiin. Joo. Syvä aamupala ja mennään etsiä Emmiin. Joo. Haloo? Kuuletko ton? Joo. Huhu. Moi! Oot sä nähnyt sellaista tyttöä, jolla on keskilyhyt tukka ja sillä on sininen paita? Joo, mä en taisi mennä tonne. Mennä nukkuu. Joo, hyvä idea. Sä voit ottaa ton. Elsa, herää. Miksi nyt jo? Toi on auki. Mennäänkö kattoo? Joo. Emmi, miksi sä oot täällä? Varo. Kaksi tyttöä enemmän. Ei se Leksa pysty mihinkään. Taas yksi tehtävä hoidettu minun vaippamaiseen tapaan. Jee, se vaippasarja pelasti meitä!